naiset ensin. Sä oot kuuleva Rudolf ekana. Mä oon ekana vai? Eli naiset ensin. No. Joo, sä oot niinku Royal Family. Jengi sulle hajoo. Sun nimi tuli siitä, et naiset suhun ei kajoo. MC Rudolf, mee takas naatille jotain duunoa. Vie sun kiesi vaikka tuunoo. Yo, anyways, mä nähnyt geit niinku jävä. Vai, gei niinku pizzasta ees, yo. Sori et mä oon vähän jäässä. Se joutui siimat siikaa sun naamaan, sun nenä oli ihan räässä, yo. Aloin kitkeen naama, muistutaan vesi putosta. Tuon takahuonees pyysit multa ensin rukousta. Yo, ja näin se on, sitä saa mitä tilaa. MC Rudolf ei ikin tuu teille ilman, vaikka sun äitis lähetti kortteja mua pyysi. Yo, ja jämät tuon takahuonees jo mun perään nyysi, koska oot mun fani ja hullu sellainen. MC Rudolf ottaa sulle kortin keltaisen. Mitä sun tippu? Oliks toi Lord of the Strings-kortti? MC Rudolf, jo, missä on ulosportti? Käynti! Jo, kattokaa miltä pitää se pikki. Näyttäkää tälle jämälle, missä on se exitti. Jo, sun pitää lähteä ulos kävelee. MC Rudolf ei todellakaan se uskoa häpelee. Toisin kuin sinä, sä oot tyhmä, et mitä mä meinaan. Sä aloit käyttää huumeet, kun mä sanoin dopemmat Jumala seivaa. Oot mun fani, jo, ja muuten. Joo, antakaa mulla oli tää hyvä läppä. Mä olin semmonen smoothie. Sä menit Hertsikaan tekee insari, kun mä sanoin Herttoniemestä ikuisuuteen. Joo, me takas sun laneihin. Alat toda, kun kuulit mun Boral Zagreby. Mä vaan kerron, miten toi jäbä mua fanittaa. Joo, yritti sen tyttöystävä jopa mulle parittaa. Joo, niinhän se on. Jäbä on ihan pää. Jätkällä on hirveä niinku halu. En mä tiedä, mut MC Rudolf. Mä oon valmis antaa sulle vuoro. Kaikki kuitenkin puhua sun tulos, kun sä saat niin huono. Joo. Joo. Sori, että mä pettyin, mä ensi kerran parempi. Annetaan nyt tälle jätkälle vuoro. Okei. Vastassa joku hito Rudolta, vällen jälkeen sä tuut puolen sukupuuttoon. Mä voin sanoa, et valta on kaapattu, ja nyt sua ei pelasta ees vittu raamattu. Lähes siitä oikeesti, sä et saa täällä mitään hitto toimeksi. Joo, mä kerron pari tosi seikkoja, pääsit tänne vaan koska Jumalas puolustaa heikkoja. Näin on, lähes me vetää siitä. Ketään pidä, ei täällä sun setistas. Hitto oikeesti, sun kannattais lähteä jonnekin vittu toiseksi. Sä jäät MC Rudolf sitä, MC Rudolf tätä. Oi vittu, sun nimi on varmaan MC Rudolf jäbä. Oh yes, sä sitä hoet vittu. Ja mitä sä selität? Nyt sä tarvit enkelei, kun sua vastas on näin paha perkele. Joo! Mä luulen, et sä oot siellä, ketä tarvii ne enkelit. Mun kikkeli on niin pitkä, et mä voin tehdä siitä hekseli. Joo, kuka tässä on nynny? Ainoa kerta kolit tähän naisen jalkon väliin on, kun sä synnyy. Todellakin, ruma lapsi. Ei ihme, et sä et pysty uskoa Jumalaa siis, joo. Mut älä syytä Jumalaa.